Hyvät valtuutetut, hyvät luottamushenkilöt. Kuntien tehtävänä on tukea kuntalaisia hyvässä elämässä, mahdollistaa hyvä elämä ja Kuntaliiton tehtävä on tukea kuntia siinä, että kunnat onnistuvat työssään. Mun nimeni on Minna Karhunen, olen Suomen Kuntaliiton toimitusjohtajana ja tämä keskustelu on osa Kuntaliiton luottamushenkilöiden koulutusaineistoa. Me tarjoamme sekä kaikille saatavilla olevaa maksutonta sisältöä että sitten räätälöityä kuntakohtaista koulutusmateriaalia. Olen saanut vieraakseni tänne studioon pitkäaikaisen kaupunginvaltuutetun ja kunta- ja alueministeri Sirpa Paateron. Tervetuloa, Sirpa. Kiitoksia paljon ja mukava päästä käymään tuttuun taloon. Tuttuun taloon, kyllä. Me ollaan tehty sun kanssa aika tiiviisti ja sun ministeriön kanssa yhteistyötä tässä tämän hallituskauden aikana. Muun muassa ollaan katsottu julkista hallintoa kokonaisuutena, saatu valmiiksi julkisen hallinnon strategiaa ja mietitään nyt koulutusta ja kehittämistä julkisella hallinnolla. Minkä takia tämä on nyt ollut niin voimakkaasti esillä tällä hallituskaudella? Julkinen hallinto on yksi kokonaisuus. Onko näin ja miksi? Ja tässä on varmaan joskus aikanaan vuosien saatossa ollut sellainen asetelma, että jotenkin kunnat ja valtio olisi vastakkain. Ja kun me puhutaan tästä niin kuin yhteiskunnan toimivuudesta, joka nyt koronan aikana on osoittautunut Suomessa kuitenkin aika hyväksi, niin se ei olisi toiminut, jos ei kuntapuoli olisi ollut niin vahvasti ammattilaisia täynnä ja johtamassa sitä, tai toisaalta valtionhallinto. Eli meidän julkinen hallinto, kun se toimii yhteen, niin se toimii myöskin kriisiaikana. Ja jos me ajatellaan niitä ihmisten palveluita tai yritystenkin palveluita, niin siellä monesti on kuitenkin kyseessä sekä että. Et sen takia me ollaan nyt yhdistämässä myöskin ihan fyysisesti niitä samoihin kiinteistöihin, samoihin tiloihin, samoihin järjestelmiin. Ja mun mielestä taitaa viimeisenä olla, kun meillä on ollut nyt tätä strategiaa ja sitten meillä on näiden tilakysymysten kautta ja sitten meillä on tehty hankintastrategia. Ensimmäistä kertaa ikinä yhteinen ja nyt sitten käynnistettiin tämmöinen julkisen johtamisen koulutusohjelma. Eli kun meillä on kuitenkin omia erikoisuuksia, miten kuntia johdetaan ja miten valtiota johdetaan, mutta aika monet niistä leikkaa kuitenkin yhteisesti. Ja musta se on erittäin hyvä, että me saadaan silläkin puolella myöskin sitä tietoa niillä johtajien kautta jaettua. Ja selkeästi esimerkiksi tämän koulutuksen kautta niin ymmärrys toinen toisista. Valtionhallinnon ymmärrys, virkamiesten ymmärrys kuntien tilanteesta ja kuntien virkamiesten ymmärrys taas sitten valtionhallinnon toimivuudesta on ihan selkeästi lisääntynyt. On joo, ja tässä on ollut kyllä meillä ihan sanottuna osastoiltakin, siis VM:nkin sisältä, että silloin keväällä alkanut korona aiheutti sen, että me otettiin suoraan yhteyksiä ja saatiin sitä palautetta, että mikä toimii, mikä ei toimi, tarvitaanko nyt jotain lisää tukea, miten valtuustot saadaan niin kuin koolle, kun ei pystytty fyysisesti kokoontumaan. Niin kaikkeen tähän niin kuin se suoran kontaktin ja palautteen saaminen nopeastikin, eikä aina niin, että menee aina vuosia, että pohditaan jotakin ja seuraavana vuosina sitten päästään eteenpäin, vaan nyt osattiin tehdä nopeasti. Ja se oli musta niin kuin yksi oppi tässä kohtaa kyllä. No, minkälaista palautetta tulee? Mimmonen on kuntien Suomi 2021? Millainen sun käsityksen mukaan se on se todellisuus? No kyllähän, kun katsoo vuosia taaksepäin, niin tässä on ollut aikamoista turbulenssia aina silloin tällöin. Osittain se on tietysti johtunut tästä talouskysymyksistä, eli silloin kun maailmantaloudessa, Suomen taloudessa menee huonosti, niin se näkyy heti kunnissa. Koska kunnat kuitenkin pääasiassa tuottaa niitä palveluita verotuloilla ja sitten valtionosuuksilla. Mutta verotulot on se suurempi osuus, niin sen takia se aina heilahtaa sitten, kun maailman ja valtion taloudessa menee huonosti. Sieltä on tullut sellaisia haasteita, että on jouduttu miettimään. Ja kun mä katsoin taaksepäin, niin meillä on kuitenkin ihan nytkin ollut hyvin monessa kunnassa. Oliko 40% suunnilleen kunnista, jotka on joutunut miettimään tätä talouskysymystään ja tehnyt jo suunnitelmia. Ja vielä enemmän on alkamassa sen suunnitelman. Eli yli 80% kunnista on joutunut ja tekemässä taloussuunnittelua niin, että ne pystyisivät tuottamaan ne palvelut
parhaalla mahdollisella tavalla tietenkin siinä samalla. Ja tämä on niin kuin varmaan tämä kuntien tulevienkin ja niin kuin kuntajohtajien tai päättäjien niin kuin yksi maailma. Mutta kyllä me eletään sitten myöskin toisenlaisissa niin kuin ehkä tämmöisissä kysymyksissä, missä työelämä muuttuu. Meillä muuttuu digitaaliseksi monet julkisetkin palvelut niin kuntienkin puolella. Miten ne otetaan kaikki haltuun siellä työntekijöille, mutta toisaalta myöskin asiakkaille, kansalaisille, päättäjille digitaaliset palvelut, mitä se tarkoittaa. Siellä on monta muuta tämmöistä kysymystä, jotka tulee sitten niistä isoista haasteista, jotka tulee väestömuutoksista, syntyvyydestä, palveluiden tarpeen muutoksista, niin ne on tietysti semmoista, mitkä on koko ajan. Mutta ehkä se suurin viesti kuitenkin on, että meillä suomalainen malli ja pohjoismainen malli on se, että kunta on se perusyksikkö. Se on se, joka tuottaa ne pääasiassa ne palvelut, jotka on ihmisiä lähellä. Ja tämä on se malli, mitä me halutaan yhä edelleenkin niin kuin viedä eteenpäin. Et meillä ei tule sellaista versiota, että siellä olisi alueella vain toteuttajat, vaan siellä aidosti tehdään myöskin päätöksiä. Puhuit tuosta kuntataloudesta ja valtion talouden vaikutuksista kuntien tulorahoitukseen valtionosuuksien kautta, niin nythän valtio ilahduttavasti onnistui tätä korona-iskua pehmentämään kuntiin, eli se näkyy vähemmän kuntien toiminnassa, mitä kuviteltiin ja mitä ilman valtion toimia olisi ollut. Eli kunnat on tehnyt poikkeuksellisen hyvää tulosta viime vuonna. Oliko tämä harkittua, että tämä pehmentäminen oli näin reilu? Kyllähän joo, ja kaikki ne meidän päätökset, mitä tehtiin vuonna 2020 lisätalousarvioissa ja sitten tehtiin vuoden 2020 varsinaiseen budjettiin, niin lähti niistä arvioista, millä niin kuin koko kansantaloutta arvioitiin, että miten meidän niin kuin yhteiskunnan taloudelle käy. Ja siihen samaan tietenkin tämä paikallishallinnon arviointi sitten. Ja niihin perustettiin ne meidän laskelmat. Ja toisaalta se, että kun me tiedetään koko ajan, että palveluiden tarvehan on kasvanut koronan aikana. Meillä on ikäihmisiä, joiden yksinäisyys, joiden ongelmat siellä kodeissa on lisääntynyt. Meillä on lisääntynyt lasten ja nuorten yksinäisyys ja mielenterveysongelmat ja muut syrjäytymisen kysymykset, kun on jouduttu olemaan etäkoulussa ja jouduttu olemaan. Meillä on perheiden perheväkivaltatilanteet, eli sitä kautta myöskin lastensuojelu ja muut lisääntynyt. Niin me ollaan samaan aikaa tarvittu sinne itse asiassa, oltaisiin tarvittu lisää porukkaa sinne kuntapuolelle töihin. Hoitamaan näitä tästä koronasta aiheutuvia, miten sanoisi, jälkiseurauksia. Varsinaista koronaa tietysti myös, mutta myöskin jälkiseurauksia. Ja nehän ei lopu nyt. Me tiedetään, että hoitovelka, hoivavelka, kun on siirretty näitä kiireettömiä, niin jatkuu aika pitkään ennen kuin ne kaikki jonot sieltä saadaan purettua. Esimerkkinä. No aika monien näiden haasteiden kautta piirtyy aika lohduton kuva suomalaisten kuntalaisten arjesta, niin millaisena näyttäytyy sitten suomalaisten arki, kuntalaisten arki 2021? Onko se pelkkää taistelemista palveluiden saamiseksi riittämättömien resurssien valossa? Ai, kuulostipa kurjalle tuo kuvaus. Itse asiassa tässä on niin kuin, ehkä toisaalta varmaan tämän korona-aikana, mutta muutenkin, niin kyselyjä on tehty niin kansalaisten luottamus julkisiin palveluihin ja viimeimmäksi muutama viikko sitten julkistettiin tilasto, missä kansalaisten luottamus julkisiin sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin on parantunut. Et itse asiassa suomalaiset kyllä tietää, että meidän julkiset palvelut on laadukkaita ja että siellä kunnissa on ammattilaiset työntekijät, jotka niitä hoitaa. Ja tämä on mun mielestä se, mikä hyvä, kun otit tuon näin päin tuon kysymyksen, koska sitä ei aina muisteta niin kuin sanoa tai itsekään todeta tai huomata siellä kunnassa, kun siellä niitä palveluja käytetään. Et suurimmaksi osaksi ne toimii ihan hyvin. Aina on joitakin ongelmia, mutta suurimmaksi osaksi meillä koulutus hoidetaan, meidän varhaiskasvatus hoidetaan, meidän ikäihmiset hoidetaan, meidän terveydenhuolto hoidetaan, neuvolat toimii kaikille lapsille, meidän tiet on aurattu, meillä on katuvalot päällä. Niin kuin monta tällaista asiaa on hoidettu todella mallikkaasti, jos vertaan sitten moniin muihin maihin. Ja pääosa kuntalaisistahan ei tarvitse edes välttämättä kaikkein raskaimpia sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Kaikkein suosituin ja kaikkein kiitetyin kunnallinen palveluhan on kirjasto itse asiassa.
ja siihen ihmiset ovat kovin tyytyväisiä. Ja kyllä nyt täytyy, tässä on talvea eletty, niin aika ihanaa palautetta tulee eri kuntien laduista. Kyllä. Ihmiset pääsee ulkoilemaan, retkeilemään. Joo. On, koska meitä on onneksi ilahdutettu mukavalla kesällä viime kesänä ja nyt erinomaisen lumisella talvella, joka mahdollistaa sitten sen liikkumisen. Ja ajatellaan poikkeusoloissa, se on ollut valtavan tärkeää. Näiden lähiliikuntapaikkojen merkityshän on kasvanut vaan koko ajan. No tästä oikeastaan on helppo mennäkin siihen, että taitaa sinne jotain päätettävää sinne kuntiin jäädä sitten soten jälkeenkin, että ei vissiin ihan kaikki mielenkiintoiset päättäjän tehtävät menekään sitten sinne hyvinvointialueille. Miten sä näet itse? Joo, kyllä mä näen tämän samalla tavalla ja sitten nyt 21 aloittaneet tai aloittavat kunnan päättäjät, niin toisaalta hehän tekee sen soten. Että pitää ensin muistaa se, että sitä ei ole olemassa vielä. Se on aloittavassa 23 ja 22, jos on vaalit, niin ne on ne samat päättäjät siellä yhä edelleen vastaamassa siitä, miten sitä ruvetaan rakentamaan. Tämä on niin kuin ensimmäinen näkökulma. Ja sitten se toinen näkökulma on se, että ne samat kansalaiset, kuntalaisethan siellä joka tapauksessa on. Ja se, että jos tällä hetkellä menee aina silloin tällöin sekaisin, että missä päätetään mistäkin asiasta, niin valtion tasolla tai kunnan tasolla, niin sitten kun siihen tulee vielä yhdet vaalit, niin ei ihan varmaan kaikille ole selvää, eikä tarvikkaan olla. Mutta varsinaisten päättäjien näkökulmasta, niin kyllähän se sivistyspuoli kokonaisuutena on se suuri. Eli meidän varhaiskasvatuksesta sinne toisen asteen oppilaitoksiin asti jää yhä edelleen sinne kuntien päätöksentekoon. Ja kyllähän tämä tekninen puoli, jos me katsotaan tätä kuntien elinvoimaisuutta, mietitään, että miten käy yritykset esimerkiksi alueelle sijoittuu tai ei sijoitu, miten kaavoituksella se on hoidettu, miten meidän niin kuin infra toimii, meidän vesi, jätehuolto, miten meidän energiapaletit siellä alueella pystytään yritysten tarpeisiin järjestämään parhaalla mahdollisella tavalla. Tämä kaikkihan jää kunnille yhä edelleenkin. Ja sen takia mun mielestä se pitää vaan nyt siirtää se katse. Mä väitän, että osa kuntapäättäjistä on jo tälläkin hetkellä sitoutunut ja suuntautunut enemmän sivistyspuolelle. Kyllä. Ja toiset on suuntautunut sote-puolelle. Niin ehkä tämä sitten tulee jakautumaan tämä niin kuin ehdokkuus myöskin sen mukaan, että ketkä haluaa sitoutua sinne sivistyspuolelle tai tähän elinvoimaisuuteen enemmän, niin sitten tulee varmaan kuntapäättäjiksi tulevaisuudessa. Ja silloin heillä on mahdollisuus nimenomaan keskittyä niihin asioihin, kun sitä keskustelua valtuustoissa ei sitten dominoi niin paljon sosiaali- ja terveydenhuollon haasteet. Hyvä näkökulma, kyllä. Oot Sirpa itse ollut tosiaan aika pitkään mukana kunnallisessa päätöksenteossa, niin mikä sai sut aikoinaan lähtemään vaaleihin ehdokkaaksi? Joo, mä oon ollut sillä nyt 20 vuotta, mä aloittanut vuonna 2000 ja mä tein siinä kohtaa tämmöistä ennaltaehkäisevää päihdetyötä ja mä olin tehnyt nuorisotyötä ja ollut, yksi mun kimmoke on ollut iltapäiväkerhotoiminta, jota siihen aikaan ei ollut organisoitu kunnolla, vaan jokainen kunta toteutti sitä vähän miten sattuu, että siellä oli seurakuntia ja järjestöjä ja kunnan toimintoja ja kaikkea muuta. Ja siihen mun silloiseen työhön kuului se myöskin, että mä kiersin kouluilla ja eri vanhempainilloissa ja muualla ja sitä kautta se kimmoke lähti, että tälle erityisesti siinä kohtaa kimmokelle lasten ja nuorten hyvinvointi lähteä tekemään sitä työtä. No saitko onnistumisia? Koitko, että pystyit vaikuttamaan niihin itselle tärkeisiin asioihin? No kyllä niitä on ollut tässä varmaan, koska 20 vuotta on tätä tehnyt. Ja kyllä mulla se oli semmoinen hyvä onni myöskin silloin alussa, että sain olla liikunta- ja nuoriso- ja kulttuurilautakunnan puheenjohtajana. Eli Kotkan kokoisessa kaupungissa on hyvin konkreettisia asioita, että mihin rakennetaan ja miten suunnitellaan lähiliikuntapaikkoja seuraaville vuosille tai mitenkä meidän lasten kulttuuriviikot järjestetään ja organisoidaan tai hakeudutaan valtakunnallisiin verkostoihin. Että kyllä, sitä kautta kyllä. Eli sen oman kädenjäljen pystyy näkemään päätöksentekijänä? Kyllä, mutta en koskaan koe tehneeni mitään yksin. Niin. Ei semmoista maailmaa en usko olevan ei kuntapäättäjänä, joo, kuin valtakunnan tason päättäjänäkään. Että jos joku sanoo, että joku on tehnyt jonkun täysin yksin, niin sit hän on kyllä katsellut ihan vääristä kulmista. Just näin. No ilmeisesti se on antanut sulle myös paljon, koska jaksat uudelleen ja uudelleen lähteä mukaan viettämään niitä pitkiä iltoja ja viikonloppuja ja neuvotteluja ja kokouksia. Mitä se antaa
parhaimmillaan mukanaolo päätöksenteossa? No kyllä mä ajattelen, että siinä niin kauan kuin se kokee merkitykselliseksi, eli on tekemässä jotakin semmoista asiaa, mihin itse uskoo, mikä on ihmisten parhaaksi, niin kauan sitä jaksaa tehdä. En ollenkaan väitä, että kaikki kokoukset olisi ollut tätä tukemassa, että on ollut kaikenlaisia törmäyskursseja, mutta niin kauan sitä jaksaa tehdä ja se mielekkyys sieltä tulee. Ja kyllä mä uskon, että suurimmalle osalle ihmisistä se on se suurin kimmoke lähteä, ei mikään yksittäinen asia. On tietysti niitäkin ihmisiä, jotka lähtee jonkun yhden asian niin kuin innoittamana kuntavaaleihin ja vie sitten sitä eteenpäin tai valtakunnan vaaleihinkin. Mulla on tietysti poikkeuksellista tämä, en ollenkaan ainut, mutta tästä on tullut sitten mun ammatti. Mm. Että siinä kohtaa, kun mä lähtenyt kuntavaaleihin, niin tämmöinen ajatus ei ollut mun niin kuin mielessä. Mutta se kehittyi sitten siitä eteenpäin, kun tuli valituksi kunnanvaltuustoon, niin sitten eteenpäin. No samaa polkua on tullut tässä itsekin tallisittua, että ammatista ja josta sitten kehittyy vielä toisenlaisia ulottuvuuksia sinne ammattiin, niin monelle näin voi sitten käydä. Minkälaisia ominaisuuksia olisi hyvä olla ja minkälaisia taitoja sinne reppuun kannattaa pakata, kun mukaan lähtee päätöksentekoon? Eli mitkä on hyvän luottamushenkilön tärkeitä ominaisuuksia ja taitoja? No kyllä se varmaan se tasapaino siinä, että pitää tietysti olla itse hyvin sitoutunut siihen, ottaa niistä asioista selvää ja perehtyä ja viedä niitä eteenpäin, mutta kun äskenkin totesin, että se ei ole mikään yksinäisen tekijän show, niin se yhteistyötaidot korostuu. Et ensin sinulla pitää olla itsellä vahva tieto niistä asioista ja siitä arvopohjasta, mitä sä haluat viedä eteenpäin. Ja sitten sinun pitää olla se yhteistyökyky viedä sitä. Ja sillä lailla, kun joku, tämä on tämä torikeskustelu haastaa, että miksi et sinä sitten vastusta jotakin tai etkö uskalla olla omaa mieltä, niin mä aina sanon, että se paras tapahan on tehdä se niin, että kun sulla on itsellä joku mielipide tai idea, niin sä ensin viet sen sun omaan ryhmään ja saat ne uskomaan siihen, jonka jälkeen se viedään laajempaan ryhmään ja sitten koko valtuustoon. Ja sitten se menee eteenpäin. Ei niin, että yksinä vastustaisi jotakin asiaa. Tai myöskään se, että yksin paukuttelisi henkseleitä onnistumisesta, joo, vaan nimenomaan korostaa sen ryhmän merkitystä. Ihan totta. Ilman sitä ei oikeastaan siellä kuntapolitiikassa hirvittävästi saa aikaa. Saa ääntä kyllä, mediatilaa voi saada tai jotain muuta, mutta se, että sä saisit jotain vaikutuksia aikaan, niin sitä sä et pysty yksinään tekemään. No joukkuepelitaitoja tarvitaan myös toiminnassa virkamiesten kanssa. Ja nyt on kuluneen talven aikana ja tässä hyvin paljon viime vuosina kiristyneet luottamushenkilöiden ja virkamiesten välit. Meillä on poikkeuksellisen paljon vaihtunut kunnanjohtajia ja tehtäviin on vaikea saada uusia hakijoita. Mistä sä luulet, että johtuu nyt tämä päättäjien ja virkamiesten välisten konfliktien lisääntyminen? Joo, mä en tiedä. Sitä ei ole. Tai mä ainakaan tiedän, että onko tutkittu kunnolla sitä, että mistä johtuu. Ja sen takia mä luulen, että siihen vaikuttaa useampi eri asia. Yksi on tietysti varmaan ollut nämä talouskysymykset, mitkä on ollut niin kuin useina vuosina, että kun joudutaan tekemään ikäviä päätöksiä, niin virkamiesten velvollisuus on niitä miettiä ja tehdä esityksiä, kun päättäjien päätöksenteko. Tämä on yksi kysymys, että onko niissä aina löydetty. Mutta kyllä se enemmän liittyy siihen luottamukseen. Että kun suomalainen hallinto on kuitenkin todella niin kuin maailmanlaajuisesti yksi vähiten korruptoitunut. Että siellä niin kuin ne hallinnon työntekijät oikeasti ja aidosti tekee sitä omalla virkavastuullaan myöskin niiden kuntalaisten hyväksi. Niin miten se luottamus sitten saataisiin niin kuin välitettyä pysymään sen päättäjän kanssa, joka myöskin tekee kuntalaisten hyväksi. Että molemmilla pitäisi olla niin kuin se sama suunta. Ja jos tästä niin kuin on hyviä kokemuksia, monissa kunnissa tämä toimii todella hyvin, mutta siinä kohtaa, kun ne lähtee eri linjoille, niin sitten tuntuu olevan, että se helppo ratkaisu on se, että pistetään joku väliaikainen toimikunta pystyyn ja yritetään erottaa, milloin kunnanjohtaja tai milloin hallitusta tai milloin jotain yksittäisiä ihmisiä. Ja tämä kulttuuri on aika repivä. Ja se niin kuin houkuttelevuus, jos ajattelee niin kuin virkaan valittavia ihmisiä tai luottamushenkilöitäkin, niin eihän kukaan lähde sellaiseen mielellään, että lähde tappelemaan sinne niin kuin kokouksiin.
Kyllä, ja jonkun verran on keskusteltu myös siitä, että onko se kuntalakiin tullut mahdollisuus johtajasopimuksen kautta sopia erosta helpommin, eroamisesta, niin olisiko se laskenut myös sitä kynnystä käynnistää näitä prosesseja, koska nyt ei vaadita silloin edes sitä 3/4, edes sitä määräenemmistöä. Että varmaan tämäkin on semmoinen asia, mitä pitää pohtia jatkossa, että onko se lainsäädäntö ajan tasalla. Joo, koska tämä on niin kuin tämmöinen yleinen linja, että meillä on, jos puhutaan taas koko julkisesta hallinnosta, niin johtavat julkisen hallinnon virat on kuitenkin nyt nykyään 5 vuotta. Mm-hmm. Tai sitten ne on kunnissa niin kuin sillä johtajasopimuksella tai jossakin, esimerkiksi Kuntaliitossa, myöskin määräaikaisena. Niin et se tasapainon pitäminen siinä, että se jännite niin kuin tehdä sitä motivoituneesti sitä työtä, niin pysyy. Kun se on semmoinen niin kuin näkemys, että se esimerkiksi 5 vuoden päästä me valtion puolella haetaan uudelleen johonkin tehtävään. Monesti ne tulee valittua uudestaan, mutta siinä on kuitenkin. Ja sitten toisaalta se pitkäjänteisyys, että jos siellä ei olisi sitä riskiä, niin pystyisikö se sitten niin kuin menemään yli niitä vaalikausien jotenkin sujuvammin. Tätä tasapainoa pitää koko ajan hakea. Ja kyllä me mietitään sitä niin kuin näiden, mutta tämmöistä selvitystä ei ole kyllä varmaan tehty, että mikä se vaikutus. Joo, varmaan tämä on semmoinen, mistä kannattaisi miettiä ja ehkä meidän yhdessä valtiovarainministeriön ja meidän kuntien lähteä tutkimaan vähän sitä, että mistä nämä johtuu, nämä konfliktit ja mikä esimerkiksi johtajasopimuksen vaikutus on näihin. Usein nämä riidat leimahtaa sosiaalisessa mediassa, tai ainakin niissä on jollakin tavalla sosiaalinen media mukana. Voiko sosiaalinen media sun mielestä, miten siihen kannattaisi suhtautua? Miten sitä kannattaisi käyttää? Joo, siinä on varmaan niin monta tarinaa, kun on ihmistä, että meillä kaikilla on niin kuin omat kokemuksemme. Mä itse ajattelen, että monelle virkamiehille, mutta myöskin luottamushenkilöille, on se kunnan tai valtion tasolla, niin se on osittain työväline. Ja siihen pitäisi suhtautua niin kuin niin, että se, että sekoittaa sinne niin kuin henkilökohtaiset tuntemukset ja kaikki muut asiat ja sitten ne varsinaiset asia-asiat, niin se on vähän haastavaa. Et mä oon yrittänyt ainakin itse ajatella niin, että on niin kuin eri sosiaalinen media keskusteluun sitten asiakysymyksistä tai niiden osalta ja sitten toisaalta niitä, missä perheen tai muiden asioita käsitellään ja niitä vähemmän ja vähemmän. Mutta kyllähän se varmaan se paras ohje on, mitä olen yrittänyt politiikassa noudattaa muutenkin, on tämä Mauno Koiviston lausahdus, että älä provosoidu, kun provosoidaan. Mm. Että kyllä se niin kun pieni maltti siinä takaisinkirjoittamisessa tai vastaamisessa itse kullakin, niin yleensä auttaa siihen, että asiallisuus pysyy paremmin siellä. Usein tämmöinen sosiaalisessa mediassa käynnistyvä vihapuhe saattaa sitten pahimmillaan konkretisoitua sit tuolla toreilla ja tapahtumissa. Ja joitakin saattaa pelottaa luottamushenkilöitä se ilmapiiri, joka saattaa kiristyä. Miten sä kommentoisit tätä kiristynyttä, kaiken puolin kiristynyttä ilmapiiriä, vihapuheita ja vastaavaa? Miten siihen kannattaisi puuttua? Joo, mun mielestä se ihan ensin se huoli on kyllä yhteinen ja jotenkin siitä, en tiedä, eikö me kukaan osattu oikein pitää sitä hallinnassa. Et sille annettiin niin kuin, me kaikki ollaan mun mielestä vähän sillä syyllisiä. Me kaikki annettiin sille liikaa tilaa. Et ajatuksena, että ne nyt on vaan juttuja ja joku nyt huuhaa kirjoittaa sinne jotakin höpsöä tai jotain semmoista, mutta ei niistä kannata. Mutta kun sitä ei pysäytä, niin sehän tulee aina vaan pahemmaksi ja pahemmaksi. Ja sen takia mun mielestä tämä on kyllä tämmöinen yhteisvastuun paikka ensin, että pitää niihin kaikkien niin kuin kiinnittää huomiota. Ja se on todella surullista, kun näitä tarinoita kuulee, että ihmiset ei esimerkiksi halua lähteä siitä syystä ehdolle. Että ne kohdistuu itseen tai sitten ne kohdistuu perheeseen, mikä on vielä kauheampaa. Jos ajattelee vaikka omia lapsia tai muuta semmoista, että ne joutuisi kuulemaan sitten niitä niin kuin loukkaavia sanomisia. Se, mitä me voitaisiin tehdä ja voidaan tehdä, on se, että tietenkin ensimmäinen A ei mennä siihen itse. Se on niin kuin ensimmäinen. Toinen on se, että näissä tapauksissa, missä niitä tapahtuu, niin niihin puututaan aina välittömästi. Kolmantena se, että kyllä tämä on ihan kummallinen, mutta näin joudutaan tekemään.
kouluttamaan meidän uusia ihmisiä. Eli mitkä ne on ne keinot? Kenelle sun kannattaa sitten, jos tämmöinen tapahtuu, niin puhua? Milloin kannattaa ja on hyvä ilmoittaa poliiseille? Ja mitkä on aidosti todellisia uhkia, vaikka ne ei just siinä kohtaa tunnu? Että kaikilla näillä tällaisilla keinoilla, niin sitä voidaan kyllä toivottavasti ja uskon, että hallita. Ja ehkä tämä maailmanlaajuisesti tapahtuneet ilmiöt nyt, niin ehkä näyttää sen, että silloin vaarana myöskin niin kuin kehiä aika isoiksi ja aika väkivaltaisiksi, vaikka ne tuntuu, että ne lähtee ihan pienistä jutuista. Luottamushenkilötyö on tosi arvokas asia. Se on osa arvokasta kansanvaltaa ja meidän kaikkien on hyvä vaalia sitä, ymmärtää sen merkitys ja tukea sitä kansanvaltaista työtä. Ja Kuntaliitto näillä koulutuksillaan haluaa tukea valtuutettuja ja koko sen kansanvallan toteutumista. Kiitoksia Sirpa Paatero, kaupunginvaltuutettu, ministeri tästä juttutuokiosta. Kiitoksia paljon ja oikein mukavaa päätöksentekoa sinne kaikkiin kuntiin.